No niin, meillä on tässä tosi mielenkiintoinen teema. Juha-Matti teki semmoisen aloitteen, että pohdittaisiko yhdessä vähän syyllisyyttä. Ja me ollaan tässä syksyn aikana itse asiassa muutamia kertoja niin kuin vähän katsottu, että milloin ehdittäisi, mutta nyt oli hyvä hetki alkaa pohtia tätä. Ja Juha-Matin on tosiaan tavannut tässä, hän on ollut mukana tässä mun perhekonstellaatio-koulutusryhmässä. Ja hänen kanssaan on kyllä kiva näitä asioita pohtia. Haluatko Juha-Matti sanoa tähän alkuun jotain? Joo, tervehdys kaikille. Tosiaan mun nimi on Juha-Matti Heiskanen ja mahtavaa päästä tätä aihetta niin kuin tutkimaan. Tämä on iso teema ja syyllisyys ja katsotaan mitä sitä aukeaa tänään. Tosiaan ollaan aiheesta puhuttu tässä niin kuin kuluneen tämän vuoden aikana joitakin kertoja että milloin päästäisiin niin kuin aiheesta jakamaan ja tutkimaan ja löytämään uutta. Ja nyt oli sopiva hetki ja se jotenkin istui sitten kummankin aikatauluun hyvin ja päästään istumaan tämän tärkeän aiheen äärelle ja katsoa, että mitä tästä avautuu. Niin huikeeta. Hei, kiitos tästä. On mahtavaa päästä avaamaan tätä teemaa. Joo, joo, kiitos itsellesi, että teit aloitteen ja siitä lähtien tämä asia on niin kuin munkin mielessään niin kuin muhinut. Ja tämä on iso asia, iso teema, niin kuin tuossa totesit. Mä jopa sanoisin, että tämä syyllisyys liittyy jollain tavalla niin kuin aivan keskeisesti siihen, että mitä me ollaan ihmisinä ja minkälaisia haasteita me kohdataan. Mä muistan, että jossain yhteydessä joku sanoi näin, valitettavasti muista kuka sanoi, että jos ihmiset voisivat antaa anteeksi itselleen, niin yli 70% mielenterveyden ongelmista katoaisi. Ja mun mielestä se kuvastaa niin kuin tätä kysymystä ja tätä teemaa, että miten keskeisen asian äärellä me ollaan. Tämä syyllisyys, ja siihen tietysti liittyy omatunto. Kyllä. Mitä sulla on ollut, tai mitä sä mietit, että miten tätä voisi lähteä niin kuin tutkimaan, yhdessä pohtimaan? No, tämä on toki iso aihe ja sillä ehkä jotenkin siitä yksilöstä itsestä ja mitä se on, niin kuin, miten se syyllisyys niin kuin näyttäytyy ja mitä kaikkea se on ja miten se perhesysteemi siihen vaikuttaa ja miten tämä yhteisö ympärillä siihen vaikuttaa. Ja se on niin kuin jotenkin, sillä lailla mä ehkä niin kuin hahmotan sitä itse. Ja sitten ehkä jotenkin vielä tähän alkuun voisi, kun täällä on varmasti katsoa tuntemattomat ihmiset tätä, niin kertoa vähän jotain, että kuka on ja kuka sä oot, ja jos sulle sopii, niin esitellä Mm, pikkasen. joo, Mä voin aloittaa. Niin tosiaan siis mun nimi on Juha-Matti Heiskanen, kerron ehkä siitä ensin, että mitä teen, ja lähden siitä liikkeelle. Ja työksi teen yksilöohjausta ja järjestää erilaisia tunnetyöpajoja niin kuin, ja, ja opiskelen paljon kaikenlaista. Että on sillain niin kuin aika utelias ja etsivä sielu jotenkin tykkään kulkea tässä elämän virrassa ja löytää aina jotain uutta ja opiskella ja, tota, ja kehittyä ja jotenkin syvemmin löytää myös itsestä sitä vastuuta ja sellaista, että varsinkin nyt kun ollaan tämän syyllisyyden äärellä tästä, niin se on iso asia myös vastuun suhteen ja liittyy siihen paljon, niin ehkä tällainen lyhyt esittely musta ja vielä ehkä sen sanon, että myös tuun sellaisista taustoista, mistä on niin kuin ollut vakavia kiintymyssuhdetraumaja sillä ne on niin kuin tuttuja asioita oman kasvun kautta. Ole hyvä. okei, kiitos. Joo, mä olen Jani Ruuman ja tehnyt aika paljon tämän konstellaation kanssa tässä viimeiset parikymmentä vuotta, 21 vuotta, jos niin kuin ihan tarkkaan lasketaan. Vedän tällä hetkellä paljon konstellaatioryhmiä, konstellaatiokoulutuksia, mutta mä tuossa äsken mietin, että oikeastaan musta tuntuu, että mä en niinkään kouluta, vaan mä tutkin yhdessä ihmisten kanssa. Se on oikeastaan se mun fiilis näissä jutuissa, että
me tutkitaan yhdessä, mitä avautuu, miten me voidaan ymmärtää tätä ihmisyyttä enemmän ja kasvaa sitten sen kautta. Tämän perhekonstellaation lisäksi mä teen myös paljon meditaatiota, mindfulnessia. Siinä on myös useita ryhmiä. Ja sitten niiden lisäksi on yritysten organisaatioiden kehittämistä, mitä on tehnyt 30 vuotta. Organisaatiokulttuurin kehittämistä, vuorovaikutustaitojen kehittämistä, johtoryhmien kehittämistä. Ja mä koen, että nämä niin kuin kietoutuu tosi vahvasti yhteen. Että ne on oikeastaan niin kuin sama teema, oltiin me sitten organisaatio-ihmisten kanssa tai tavallisten ihmisten kanssa tekemisissä, että miten me voidaan ymmärtää paremmin sitä, mikä meitä ohjaa, mikä meitä vie eteenpäin, minkä pohjalta me tehdään valintoja ja miten me voidaan näiden havaintojen ja oivallusten myötä sitten kasvaa ihmisenä ja toimia entistä paremmin, saavuttaa enemmän sitä, mitä me oikeasti halutaan saavuttaa. Mutta tässä kohtaa mä en kuitenkaan korostaisi sellaista saavuttamista, että se on niin kuin mun mielestä myös pieni sellainen sudenkuoppa, että lähinnä se, että miten voi niin kuin ehkä enemmän tulla sinuiksi itsensä kanssa. Ja siitä sitten mä uskon, että spontaanisti syntyy paljon hyvää. Ja tämä perhekonstellaatio tietysti liittyy ihmissuhteisiin, läheisiin ihmissuhteisiin, perheenjäsenten kanssa ja muidenkin ihmisten kanssa, että sillä tavalla niin kuin hyvin sydäntä lähellä olevien asioiden kanssa ollaan tekemisissä. Mitäs muuta mun taustasta? Mä tuun Karjaalta, Raaseporista, 4 lasta, 1 vaimo ja 1 koira. Siinä ehkä tämä mun tausta. Kiitos. Joo, okei. Jos sitten lähdetään vähän katsoa, että mistä tämä tahtoo niin kuin tänään avautua, tämä syyllisyys. Ja toki on niin kuin se jotenkin ehkä sanomattakin selvää, että syyllisyys on haastava tunne. Ja se on haastava asia niin kuin kohdata, kokea ja niin kuin katsoa itsessä niin kuin niitä asioita, mistä se syyllisyys niin kuin tulee ja varsinkin tuntea ja kohdata. Että niin kuin, ja vahvastihan siinä niin kuin päällä on niin kuin ne defenssit, että syytetään ja syyllistetään toisia ja ei sillä tavalla niin kuin kyetä ottaa vastuuta siitä omasta kasvusta ja omasta kokemuksesta ja omasta tunteesta. Ja sille on toki niin kuin monia syitä, että miksi näin on ja niin kuin tunteen arvottaminen, siinä on jotain väärää ja itsessään se syyllisyys, niin kuin, että millä tavalla se näkyy tässä yhteisössä ja miten me eletään sitä myös kollektiivisesti syyttämättä ketään siitä, vaan ihan vaan rehellisesti katsoa sitä asiaa, että näin se on ja näin tämä elää minustakin tämä mekanismi, että mä helposti lähden syyttämään, syyllistämään, että mä niin kuin joudun palaamaan siihen, että hetkinen, okei, miten mä voisin nyt ottaa vastuun tästä, mitä minä koen ja miten mä voisin viedä eteenpäin niin kuin omaa tilannettani. Että jos ottaisin jonkun esimerkin, se olisi ihmisillekin jotenkin selkeämpää, niin mä oon vaikka pettynyt, kun mä en saa jotain, mitä mä haluan. Ja sitten mä alan syyttämään sitä toista ihmistä siitä, että se on hänen vika. Sen sijaan, että mä voisin kantaa sen pettymyksen, tunnistaa, olla kehossa läsnä, tunnistaa sen, että aha, mä oon pettynyt ja nyt miten mä voin jotenkin ehkä lohduttaa itseään, olla tukena sille pettymykselle ja kantaa vastuun siitä sen sijaan, että mä alan syyttämään sitä toista siitä, että se oli hänen vikaa, kun mä en nyt saanut sitä. Tämä on ehkä semmoinen ensimmäinen asia, niin kuin missä se syyllisyys jotenkin esimerkiksi voi näkyä. Mitä tämä herättää sussa? Joo, siis nämä niin kuin arjen haasteet, mitä me kohdataan ihmisten ja asioiden kanssa, jotka sitten vaivaa meidän mieltä. Ja
Ja mä niin kuin mietin, että mikä rooli tällä omalla tunnolla on. Mä näen, että oma tunto on niin kuin tässä hyvin keskeinen mekanismi. Että kun jotenkin yrittää ymmärtää tätä ihmistä ja hänen toimintaansa, niin mikä saa hänet tekemään tiettyjä valintoja, tai mikä saa hänet kokemaan tiettyjä tunteita. Ja tietysti mä näen sen niin kuin hyvin evolutionäärisenä prosessina tai rakenteena, että miten elämä voi selviytyä. Tämä usein tuon esille, että on 3,5 miljardia vuotta siitä, kun elämä alkoi tällä planeetalla ja miten se on kehittynyt. Ja elämälle tietysti on kaikkein tärkeintä on päästä eteenpäin, selvitä, säilyä. Ja ylipäätään tunteet on osa sitä, mitä tämmöisiin eläviin olentoihin, ainakin eläimiin, en tiedä missä määrin kasveihin myös on rakentunut, niin tunteet on tavallaan keskeinen tällainen niin kuin ohjaava tekijä. Missä tuntuu, että on niin kuin hyvää tai turvallista, niin sitä kohti tai sinne. Ja missä tuntuu, että on vaarallista ja pahaa ja huonoa, niin sieltä pois. Et siis sillä tavalla mä niin kuin nyt aloitan näistä niin kuin ihan rakenteista, että nämä tunteet, meidän kokemukset, kysehän on niin kuin homeostaasin, eli sen tasapainon säilyttämisestä, että tämä elämä voi selvitä. Jos on liian kuuma, niin pitää saada vähän kylmempää ja toisinpäin, eli se tasapaino, se homeostaasi. Ja tunteet mä näen niin kuin samanlaisena prosessina tai ilmiönä, jotka sitten ohjaa meitä kohti jotain. Ja jos ajatellaan, että ehkä ne niin kuin syvimmät perustunteet jotenkin liittyy semmoiseen, että onko mulla paikka, olenko mä tervetullut. Siis se turva. Jos ajatellaan, että se on turva ja turvattomuus, ehkä siinä on niin kuin se niin kuin aivan ytimessä tämä ihmisen niin kuin kysymys ja kaikkien elävien olentojen kysymys. Onko ympäristö suotuisa vai ei, onko se vihamielinen? Ja miten sitten selvitä siinä, niin tässä niin kuin kokonaisuudessa mä näen, että oma tunto on nimenomaan sellainen mekanismi meissä kaikissa ihmisissä, joka auttaa meitä sitten luovimaan näiden niin kuin erilaisten vaarojen keskellä. Eli oma tunto pitää meistä huolen. Ja sillä tavalla voisi ajatella, että se niin kuin peruslähtökohta tietysti on niin kuin huolenpito ja välittäminen. Elämä haluaa siis selvitä. Eli tietyllä tavalla voisi sanoa, että rakkaus, välittäminen on siellä niin kuin taustalla. Ja tämä on niin kuin mun ajattelussa usein läsnä, että tästä se lähtee liikkeelle. Esimerkiksi pelko on mun mielestä rakkauden yksi muoto, että vaarasta pois, sen takia meissä herää pelko. Ja sitten ihminen taas, joka on tällainen laumaeläin, niin mä uskon, että laumaeläimillä erityisesti tämä oma tunto, joka siis on se, että onko syyllinen tai syytön, viaton, niin on aivan keskeistä, jotta se lauma kykenisi toimimaan, että jollain tavalla niin kuin nämä lauman jäsenet kykenee rakentamaan semmoisia suhteita ja luottamusta toistensa kanssa, että se voi toimia laumana tai siis että voi toimia yhdessä. Jos mitään luottamusta ei ole, niin ei ole mahdollista toimia laumana. Eli oma tunto mä näen, että se on niin kuin mekanismi, että jos mä teen jotain sellaista, mikä rikkoo sitä suhdetta tai vahingoittaa, vaarantaa sitä suhdetta, niin siitä tulee syyllinen olo. Ja tämä on tietysti voi olla niin kuin monenlaisia asioita, mitkä niin kuin rikkoo sitä suhdetta tai vaarantaa sen suhteen, siis sen, että olenko mä pidetty, olenko mä hyväksytty. Ja silloin taas, kun mä toimin semmoisella tavalla, että mulla on luotto, että mut hyväksytään ja että kaikki on ok, niin mulla on viaton, helppo olla siinä, että ne suhteet niin kuin on siinä ei ole mitään niin kuin uhkaa olemassa. Eli sillä tavalla palauttaisin tämän syyllisyyden tähän kysymykseen, että onko minulla uhkaa, koinko mä uhkaa mun olemassaololle. Eli suhtautuuko muut ihmiset muuhun vihamielisesti vai ystävällisesti. Tämä on niin kuin, mä näkisin, että siinä niin kuin pohjalla ja ainakin musta tuntuu siltä, että kun näistä tarkastelee, niin voi alkaa ymmärtää monia näitä arjen haasteita, mitä me kohdataan eri
tilanteessa, niin kuin säkin tuossa mainitsit, että jos sä suutut jollekin tai oot pettynyt ja sä tavallaan niin kuin syytät sitä, niin silloin tavallaan sun ja sen toisen ihmisen suhde on ikään kuin, siinä on riski olemassa, että sä et ehkä tykkää siitä, ja hän tietysti silloin huolestuu, että tykkääkö nyt Juha-Matti minusta ja olenko minä tervetullut tässä suhteessa. Mm. Eli silloin se toimii hänessä ikään kuin se syyllistyminen ja syytöksen kokeminen, joka tarkoittaa, että se on ikään kuin viesti, että pitäisikö hänen jollain tavalla hyvittää, korjata, tehdä jotain muutosta, jotta tämä suhde voisi taas parantua. Mutta monet näistä meidän niin kuin vaikeuksistahan on tietyllä tavalla, voisiko sanoa mielikuvitustasolla. Eli onko todellista uhkaa? Meidän on vaikea niin kuin usein erottaa, että onko todellista uhkaa vai ei. Meillä voi olla monista syistä johtuen hyvin herkistynyt omatunto esimerkiksi, että me koetaan helposti syyllisyyttä, jolloin monenlaiset tilanteet niin kuin herättää meissä hyvin vaikeita tunteita. Ja niin kuin sä sanoit, että syyllisyys on tosi vaikea tunne kestää, koska siis pohjimmiltaan kyse on siitä, että olenko minä hyväksytty vai ei. Ja sehän on se ihmiselle se kaikkein keskeisin kysymys selviytymisen kannalta. Mm. Pysyitkö perässä tässä mun 3,5 Joo. miljardin vuoden tarinassa? Joo, pysyin kyllä, ja tästä herää niin kuin, tavallaan monia kysymyksiä, ja mistä lähtee niin kuin, jotenkin, miten, kun tuo turva on, se on tosi keskeistä, ja turvattomat turvalliset kiintymyssuhteet yleensäkin asiana vaikuttaa aina siellä pohjalla. Ja se on niin kuin, tavallaan, että se on se peruskivi siellä, mikä kantaa, että ylipäätään pystyy kohtaamaan niitä asioita, tai ei pysty kohtaamaan, että mihin se kelläkin menee. Mutta kiintymyssuhteet on siellä pohjalla, mutta sitten mä ehkä kuitenkin tuosta omasta tunnosta, että mitä sä niin kuin, tässä tarkoitat sillä omalla tunnolla jotenkin tässä sun esimerkissä. Joo, siis saattaa olla, että omatunto välillä sitä on ehkä käytetty vähänkin toisessa merkityksessä. Mutta kyllä mä näkisin, että pohjimmiltaan siis se on mekanismi, joka mahdollistaa sen, että me voidaan olla jäseniä jossain yhteisössä. Ja siis se perusyhteisö on tietysti meidän perhe. Ja tämä niin kuin oma tunto tavallaan signalisoi, että jos mä jollain tavalla riskeeraan mun kuulumisen tähän yhteisöön. Eli kun mä mainitsin, että mä oon tehnyt paljon organisaatiokulttuurin kanssa työtä, niin siinähän se niin kuin näkyy. Puhutaan organisaatiokulttuurista ja siellä on ne normit, eli ne käyttäytymisen säännöt, pelisäännöt, jonka mukaan toimitaan. Ja siis sehän ei pelkästään organisaatiossa, vaan se on kaikkialla. Että on niin kuin, yhteisössä on tietyt pelisäännöt, kaveriporukassa tietyt normit, jonka mukaan käyttäydytään. Ja ne voi vähän vaihdella, että eri porukoissa voi olla vähän erilaisia, kun liikutaan jossain toisessa yhteisössä, vaikka työpaikalla tai koulussa tai sitten niin kuin kavereiden kanssa tai hihhuliporukoissa, mitä ne nyt sitten onkaan, niin on vähän niin kuin eri pelisäännöt aina niissä, että mikä on ok ja mikä ei ole ok. Ja silloin jos mä toimin sen mukaan, mikä on ok, niin mä ikään kuin on enemmän turvassa siinä yhteisössä. Jos mä alan rikkomaan niitä pelisääntöjä, toimimaan toisella tavalla, niin mä riskeeraan sitten sen, että saanko mä kuulua tähän yhteisöön. Hyväksyykö noin muut enää minua? Eli tämä niin kuin näkisin, että omatunto on just tämä mekanismi, ja meillä ihmisillä, homo sapiens-lajin edustajilla on niin kuin superkyky sopeutua erilaisiin kulttuureihin, erilaisiin normistoihin ja toimia niiden mukaan, mutta että tämä on niin kuin yksi taso omasta tunnosta, joka on nimenomaan kytköksissä siihen, että miten minä olen yhteydessä näihin muihin ihmisiin tässä tilanteessa. Sitten mä näkisin, että meissä on vielä sellainen syvempi taso siinä omassa tunnossa, joka silloin me tullaan ylisukupolvisuuteen, tähän niin kuin, mitä perhekonstellaatiolla paljon katsotaan ja avataan, aletaan ymmärtää, miten me kannetaan esimerkiksi syyllisyyttä, joka tulee aikaisemmilta sukupolvilta. Eli meissä on myös, tämä oma tunto siis toimii, mä sanoisin, että se oma tunto ylittää yksilön.
Ja totta kai sen täytyy ylittää yksilö, koska kyse on nimenomaan siitä, että miten yksilö voi olla osa yhteisöä. Niin se ylittää ikään kuin yksilön rajat ja aistii muiden ihmisten tuntemuksia ja ylisukupolvisesti myös, mikä nyt yhtenä esimerkkinä näkyy vaikka sillä tavalla, että miten me alitajuisesti, siis tiedostamatta, yritetään kompensoida jotain, mitä aikaisemmissa sukupolvissa tehtiin ikään kuin väärin, rikottiin. Tämä on niin kuin hyvin moniulotteinen ja monisyinen juttu, mutta loppujen lopuksi mun mielestä kauhean yksinkertainen. Ja vielä se, minkä haluan tähän sanoa, että minkä takia mä ilahduin tosi paljon, kun Juha-Matti otit tämän teeman esille, että voisiko tästä niin kuin puhua tai yhdessä pohtia, tutkia sitä, koska mun mielestä niin kuin nykyisissä psykologisissa teorioissa, vaikka tämä kiintymyssuhde yhtenä esimerkkinä, ei ole vielä riittävästi tunnistettu tätä oman tunnon vaikutusta, joka siis on yksilöä isompi, mikä siis se yhdistää ihmiset toisiinsa. Ja mä uskon, että kun sitä aletaan ymmärtää enemmän, siis tätä rakkautta, välittämistä, joka on niin kuin oman tunnon, tai omatunto on toinen nimi rakkaudelle ja välittämiselle, siis keino yritys pitää huolta, että tämä yksilö ja muut yksilöt tässä yhteisössä voi selviytyä. Et kun aletaan ymmärtää tätä enemmän, niin meidän on myös helpompi ymmärtää erilaisia mielenterveyden haasteita, ihmissuhden haasteita, jopa ihan niin kuin vaikka talouteen liittyviä haasteita, koska kyse on koko ajan homo sapiensin tunnetasoisista reaktioista, jonka pohjalta hän tekee sitten valintoja elämässään. Esimerkiksi jo ihan siitä, että mihin hän uskoo itse voivansa niin kuin ryhtyä, että mikä on mahdollista minulle. Mä näen, että sekin on tavallaan kytköksissä tähän ja tämän ymmärtämiseen. Saatko kiinni? Kyllä. Joo. Kyllä, ja niin kuin myös, miten mä kuulen sut, niin että sä puhut tästä niin kuin yhteisön omasta tunnosta, ja mikä on, tai tällaisesta vähän isommasta omasta tunnosta, kun se tuntuu, että sitäkin on niin monenlaista, ja sitten on se yksilön oma tunto. Se, mikä kertoo, kun joku asia ei mene oikein, ja niin kuin se joku korkeampi minusta, joka ilmoittaa, että on niin kuin monta tasoa tässä omassa tunnossa. Ja se, mistä puhuit, niin konstellaatiossahan se on aivan ilmiselvää, että tällainen oma tunto siellä vaikuttaa. Aina kun me aletaan katsoa jotain asiaa, niin me nähdään se, että ihmiset kantaa asioita, mitkä heille ei kuulu. Ja no miksi he kantaa tällaista, niin siksi, koska se on selvittämättä siellä ja se oma tunto haluaa, niin kuin, on ottanut sen kantaakseen, että se asia tulisi niin kuin ratkaistuksi ja katsotuksi. Ja useasti siellä on se syyllisyys, mikä estää niin kuin erilaisista tapahtumista. Itselläkin paljon niistä niin kuin kokemuksia. Ja sitten tavallaan kun uskaltaa mennä päin, katsoa, mistä tässä on kysymys, ottaa selkeä intentio, että mä haluan selvittää tämän asian, niin sieltä avautuu ne ylisukupolviset asiat. Ja niin kuin, niillä on selkeä heijastus muuhun. Voi olla vaikka, niin kuin puhuit, mielenterveysongelmia, ja sitä ei niin kuin ymmärretä sitä omaa tuntoa kovin vielä ihan sillä tavalla, että siinä on iso potentiaali. Niin kuin siinä, kun opitaan ymmärtämään syvemmin, että mistä siinä omasta tunnossa on kysymys, niin se voi niin kuin avata laajemmin, että missä mielenterveyshaasteissa, oppimisvaikeuksissa, erilaisissa asioissa, että miten paljon ne vaikuttaa, ja ne tulee aivan sieltä tosi kaukaa, ja miten se omatunto vaikuttaa siinä yhtenä mekanismina. Niin sillä lailla mä niin kuin ymmärsin tämän ja kuulen tämän. Joo. Ja tämä niin kuin, siis minussa yksilössähän nämä tunteet tuntuu, ja vaikka tämä syyllisyys. Mä itse asiassa tuossa ihan alussa jo mietin, että missä määrin me ylipäätään yleisesti ottaen tunnistetaan, että syyllisyys esimerkiksi vaikuttaa meissä. Se voi olla myös niin paljon siellä alitiedostamattomassa ja taustalla, että me ei sitä niin kuin huomata.
meidän arjessa, miten se on niin kuin tavallaan siinä mukana vaikuttamassa, mutta tämä, tämä niin kuin, mä otan niin kuin vielä tämmöisiä esimerkkejä, joka mun mielestä niin kuin avaa vielä, että miten niin kuin läpileikkaavasta asiasta on kyse. Ajatellaan vaikka karman käsitettä, joka on niin kuin joissakin filosofioissa tai traditioissa puhutaan karmasta. Paha saa palkkansa tavallaan. Siis sehän on, niin kuin, se on yksi tapa ilmaista omatunto. Et siinä on mukana ikään kuin intuitiivinen ymmärrys, että on joku tällainen jopa ylisukupolvinen, siis niin kuin, tällainen omatunto, joka vaikuttaa meissä. Että jos on tehty pahoja tekoja, niin niillä on seurauksia. Psykoanalyysissa puhuttaisiin ehkä superegosta, eli siitä, joka niin kuin kritisoi ja tuomaroi meitä. Mutta otetaan sitten ihan tämä niin kuin valtauskonto, eli kristinusko. Niin onhan siinäkin synti ja perisynti, joka on siis sitä, että silloin ihminen rikkoo Jumalan lakeja vastaan. Ja sen seurauksena hän vaarantaa suhteensa Jumalaan. Ja silloin tämä niin kuin, mihin se voi johtaa? Siis uskonnollisissa ajatuksissa, että se voi johtaa niin kuin kadotukseen, siis helvettiin. Että siis niin kuin, tosi niin kuin rankat rankaisut siitä, että on rikkonut jotain lakia vastaan. Ja mun mielestä tämä niin kuin kaikki tarkoittaa sitä, että siis eri uskonnoissa, eri traditioissa on intuitiivisesti nähty ja ymmärretty tämä oman tunnon vaikutus. Ja jos ajatellaan tätä kristinuskoa täällä Suomessakin, miten on pelätty sitä helvetin pelkoa. Siis on ollut ajanut ihmisiä jopa niin kuin psykooseihin saakka. Että siis on niin rajujen ja voimakkaiden pelkojen kanssa ollaan tekemisissä, että joutuu hylätyksi. Siis kadotushan on sitä, että ei saa olla yhteydessä rakkaimpiin ihmisiin. Joutuu yksin, niin kuin olemaan yksin ikuisesti. Helvetti tavallaan, niin kuin, ja kadotus on sitä, että ja musta se on vaan intuitiivista sanotusta sille meissä olevalle syvälle pelolle, joka tietysti mainitsit kiintymyssuhteet, se on musta tosi keskeinen tässä kokonaisuudessa, että miten lapsi kiinnittyy äitiinsä ja vanhempiinsa, hoitajiinsa, ja miten merkityksellistä, siis se on niin kuin, ei mikään ole niin merkityksellistä pienelle lapselle, kun saada kokea olevansa turvassa, siis yhteydessä vanhempiinsa, että saa olla äitinsä kanssa, että on tervetullut. Ja tästä me tullaan myös silloin niin kuin tämän hyvä ja paha, mikä tietysti on niin kuin vaikka kristinuskossa keskeistä, ja siis monissa mytologioissa toistuu koko ajan tämä sama teema. Hyvän ja pahan välinen taistelu. Tai jos me katsotaan tämän päivän elokuvia, varsinkin näitä toimintaelokuvia, niin kaikkihan ne pyörii tämän hyvän ja pahan välisen taistelun kanssa. Että mä näen, että tämä on niin kuin, me puhutaan tavallaan samasta asiasta koko ajan. Kuka on paha ja ansaitsee rangaistuksen? Eli syyllisyys tarkoittaa, että joku on paha, se on rikkonut, niin kuin se sun ihan alun esimerkissä oli, että sä oot pettynyt johonkin, sä suutut siihen. Niin se toinen ihminen silloin kokee olevansa paha. Oli hän siitä tietoinen tai ei. Ihminen voi kokea asioita, vaikka ei olisi tietoinen. Pelätä sitä, että hänet hylätään. Ja hän on paha. Siis paha ansaitsee rangaistuksen. Eli syyllisyys, pahuus, rangaistus, ne kaikki liittyy yhteen. Ja ainoa todellinen rangaistus on eristäminen. Sen takia meidän yhteiskunnassa myös laitetaan ihmisiä vankilaan. Ja sielläkin se pahin on eristysselli. Et koko ajan me tavallaan pelataan sen hylätyksi tulemisen pelon kanssa. Ja sitten toinen puoli on se, että jos sä oot sitten niin kuin sankari ja hyvä, niin kaikki ihmiset hurraa ja taputtaa sulle ja sä oot tervetullut. Kyllä, kyllä. Eli nämä ehkä vielä niin kuin avaa sitä, että voisi käyttää myös toisia sanoja, vaikka luuseri. Jos niin kuin kokee olevansa luuseri, niin sehän on myös sitä, että muut ei hyväksy mua.
Eli me tullaan niin kuin mun mielestä myös tähän niin kuin ydinkysymykseen, että niin kuin, että miten voi olla sinut itsensä kanssa. Kyllä, Kokea, että niin kuin on riittävä. Ja se, että mä koen, että mä en ole riittävä, mikä siis töissä, harrastuksissa, perheen parissa, ystävien parissa, nämähän on niitä niin kuin tosi syviä kysymyksiä koko ajan meillä, että kelpaanko mä, riitänkö mä. Ja jos mä en kelpaa, mä en riitä, niin musta on joku vialla. kyllä, Ja tässä me tietysti tullaan siihen kiintymyssuhteeseen, että kun puhutaan esimerkiksi turvattomasta kiintymyssuhteesta, joka tarkoittaa sitä, että lapsi ei ole kokenut turvallista läheisyyttä, toisin sanoen hän on kokenut emotionaalista yksin jäämistä sen vanhemman kanssa, joka on siis turvattomuus, yksin jääminen. Ja siitä sitten, miten sen ihmisen mentaalinen rakenne rakentuu, niin kun se lähtee sieltä varhaisesta vaiheesta rakentumaan tällä tavalla, niin hänessä elää vahvasti semmoinen kokemus, että hänessä on joku juttu vialla. Eli siitä tulee häpeä. kyllä, Ja kun mä oon joskus törmännyt siihen, että on haluttu jotenkin erottaa aika vahvasti häpeä ja syyllisyys, että ne on eri juttuja, niin mä en erottaisi niitä niin paljon. Mä näen, että niiden juuri on sama, että molemmissa on tavallaan, siis puhutaan, että syyllisyys on jostain, mitä mä olen tehnyt, ja häpeä on, että minä en ole hyvä. Mutta kyllä ne niin kuin mun mielestä juontaa juurensa molemmat siitä, että saanko mä olla yhteydessä, olenko minä tervetullut. Ja häpeä ehkä on sitten niin kuin semmoinen kiintymyssuhteellinen kokemus siitä, että ei ole tervetullut, että jää yksin, ei kelpaa sellaisena kuin on. Eli on paha. Ja paha ansaitsee aina rangaistuksen. Tällainen intuitiivinen käsitys meillä on, joka sitten tietysti johtaa, että ihminen myös sabotoi omaa elämäänsä, koska hän on jollain tavalla paha, niin hän ei ansaitse. Ja tämähän näkyy konstellaatiotyöskentelyssä, että ihminen ikään kuin elää semmoisessa maailmassa, missä hän ei ansaitse onnistua, hän ei ansaitse rakkaudellisia ihmissuhteita. Siis hän saattaa sanoa näin, että kyllä minä ansaitsen. Ja on niitä mainoksiakin, että I'm worth of it, olen sen arvoinen. Mutta on semmoisia hokemia, mitä niin kuin ihmiset sanoo, koska tietysti intuitiivisesti kokee, että siinä on niin kuin iso aukko. Että uskonko mä kyllä, todella siihen? kyllä, kyllä. Ja se onkin niin kuin tärkeä niin kuin, myöntää rehellisesti, katsoa se, missä kohdassa on että en nähdä se, että en ansaitse. Et minusta tuntuu siltä, että osa minusta kokee, että en ansaitse rakkautta ja en koe, että olisi riittävää. Ja siitä se kasvu voi sitten lähteä sen sijaan, että kieltää sen kokemuksen ja yrittää olla jotakin muuta. Ja tämä on oikeastaan nämä kompensaatiot ja ihannekuvat on yksi iso asia, mikä liittyy myös syyllisyyden kohtaamiseen. Ja siihen, että voisi kohdata sen, niin täytyy myös niin kuin olla valmis katsomaan niin kuin rehellisesti omia tekoja ja asioita sen sijaan, että yrittäisi olla oikeanlainen ja arvokas ja riittävä. Ja jotenkin niin kuin palaa ehkä siihen, että aina siellä on taustalla kuitenkin ne kiintymyssuhteet ja se, että miten mut on nähty ja miten niin kuin mä oon tullut kohdatuksi ja säädellyksi toisen niin kuin vanhemman kanssa, minkälaiset tunnetaidot mä oon sieltä, mikä on oikein, mikä on väärin ja sellaiset niin kuin asiat, mutta että niin kuin, ja onko mun sitä aitoa itseäni peilattu mulle, voiko mä olla rehellinen siitä, mitä mä koen, onko mun kokemus oikein vai onko siinä mun kokemuksessa jo jotakin väärää ja mä en pysty edes ilmaiseen sitä, mitä mä koen. Sekin on niin kuin osa sitä. Ja silloin tietysti, kun se ei tule nähdyksi, niin siihen rakentuu joku kompensaatio päälle. Ja sitten Mm. yrittää olla jonkunlainen. Ja tämä, niin kuin, se on tosi tärkeä pointti, että ainahan siellä, kun niin kuin, suhteessa syyllisyyteen ja vihan ja moniin muihinkin teemoihin, niin se, että kun mä olen totta ja kerron rehellisesti, mitä mä koen, mä joudun, ja se ei välttämättä aina ole
toisille jotain, mitä he haluavat kuulla. Tai ainakin musta voi tuntua siltä. Ja niin kuin aina mä joudun kohtaan siinä sen, että hylkääkö. Kun mä toimin siitä, mikä mulle on totta ja oikein. Ja mä oon yhteydessä myös siihen omaan omatuntoon ja mikä tälle tilanteelle tässä yhteisössä se olisi oikein, jos siellä on vaikka toimittu väärin, mikä on mun arvojen mukaista. Ja kun mä tuon sen siihen rehellisesti, se voi tuntua siltä, että perhana viekö, nyt mut kyllä hylätään, mutta silti mä oon rehellinen ja kerron sen, mikä on tietysti niin kuin yhtä myös tämän häpeän kanssa, että ne ei ole sillain, niin kuin, että ne, niin kuin puhun aina tunnepareista, niin ne niin kuin ihan samalla lailla kuin riittämättömyys tai riittävyys ja arvokkuus ja arvottomuus, että ne niin kuin myös yleensä sillä liikkuu niin kuin pareina. Ehkä selkeätään vähän, että riittämättömyys ja arvottomuus. Ja sitten ihan samalla lailla riittävyys ja arvokkuus. Että niin kuin tätä tunteiden dynamiikkaa on hyvä myös oppia niin kuin vähän tunnistaa, että miten se liikkuu. Mä kysyn, hei väliin, näkyykö mun kuva ihan selkeästi, kun tuolta aurinko alkaa paistaa? Niin... No se on minusta ihan niin sellaista kivaa elävyyttä siihen, että siellä aurinko liikkuu että se vaihtelee, mutta kyllä se näyt siinä. Että... No niin, Joo, loistavaa. Kiva. Ajattelin vaan, ettei vaikuta tuohon kameraan sillä, ettei se näkyisi. Mutta joo, joo. niin sillä se että tosi moni asia vaikuttaa, ei ole asiaa, mikä ei vaikuttaisi toisiinsa. Ja jotenkin ehkä kuitenkin palaan siihen, että miten voisi itse itsessään luoda turvaa ja olla niin kuin, tarkoittaako se sitä, että tulee jonkun terapeutin kanssa turvallisesti kohdatuksi, mutta se, että rakentuu itseen semmoista sisäistä turvaa, että voisi myös kohdata sitä syyllisyyttä ja alkaa niin kuin ottaa eri tavalla vastuuta uhriutumisen sijaan ja alkaa näkeä, että missä joka paikassa se syyllisyys itse asiassa on. Ja kun puhuin näistä ihannekuvista, kompensaatioista, kummaksi kumpaa nimeä siinä nyt haluan käyttää, mutta se tavallaan, että katsoo myös sitä rehellisesti, että mitä mä yritän olla, mitä mä kiellän, koska sekin on sen vastuun välttämistä. Ja useasti välttää sen syyllisyyden, että ei ole ihan valmis vaikka katsoa sitä, että miten on toiminut satuttavasti ja epärehellisesti, mikä voisi itse asiassa kasvattaa ja mikä voisi olla se, että mikä syyllisyyden yksi tehtävä on. Että se opettaa meitä, auttaa meitä kasvaa eteenpäin ja me voidaan katsoa niin kuin niitä asioita rehellisesti. Näin tässä kävi, voi perhana viekään. Ja mä pystyn niin kuin, ottamaan sitä omasta elämäntarinasta, niin kuin, katsomaan sitä rehellisemmin, ottamaan siitä paremmin vastuuta ja hyväksymään itseni sellaisena kuin olen. Ja siitä tulee, mä koen, että se on niin kuin enemmän sit niin kuin arvo, mikä vastaa siihen. Ja itse asiassa mä voin, niin kuin, samalla kun mä käyn sitä matkaa, mä voin saada yhteyden sinne katumukseen, syvempään empatiakykyyn, tuntea sen, että miltä tämä on oikeastaan tuntunut noista muista ihmisistä, kun mä oon tehnyt näin. Ja niin kuin tulla sieltä niin kuin lähemmäs niitä tunteita ja lähemmäs niin kuin aitoa itseäni. Ja sitten tietenkin myös lähemmäs sitä yhteisöä. Niin kuin, näin mä sitä jotenkin, tätä se herättää musta jo. Joo. Mä kuulen tuossa semmoista eheytymisen prosessia, että sehän on se meidän dilemma, että me ollaan tavallaan hiukan kadotettu itsemme tai osia itsestämme sen takia, että meillä ei ollut varaa niin kuin tuntea kaikkea ja meissä olevat defenssit eli suojamekanismit on aktivoituneet, jotta me voitaisiin selvitä. Että toi, mitä sä tuossa kuvasit, niin musta oli niin kuin sellainen kaunis eheytymisen prosessi, missä voi tulla niin kuin, enemmän omaksi itsekseen ja sehän on niin kuin valtavan palkitseva prosessi. Ja myös se, että kun mainitsit, että mitä on ehkä aiheuttanut muille, sen katsominen. Mehän pelätään niin kuin katsoa tämmöisiä, mutta sen on niin kuin todella palkitsevaa sitten, kun me voidaan siihen todella ryhtyä ja alkaa parantaa itseämme ja ihmissuhteitamme, että todella merkityksellistä ja vaikea kuvitella niin kuin oikeastaan mitään merkityksellisempää työtä, mitä me voitaisiin tehdä, koska sillä on niin isot vaikutukset henkilökohtaisesti ja myös kollektiivisesti yhteisötasolla, että jos ihmiset tekisivät tällaista työtä ja kansainvälisesti tarvittaisiin kyllä todella paljon sitä.
Mulle tuli tuossa vielä 2 asiaa mieleen tähän liittyen, ja ensimmäinen on se, mikä voi auttaa siinä, kun sä kysyit, että miten tätä niin kuin voi tehdä itsensä kanssa. Minkä mä oon kokenut hyvin auttavaksi, on sen tajuaminen. Otetaan taas tämä 3,5 miljardin niin kuin aikaperspektiivi, koska me ollaan niin self-centered, siis sillä tavalla, niin kuin, että me and I, joka on siis luonnollista. Siis sehän on sen niin kuin elävän olennon tarve niin kuin selviytyä, pysyä hengissä, jolloin lähtökohtaisesti jokaisella tämmöisellä elävällä olennolla niin täytyy kehittyä tosi vahva se minä-kokemus. Ja sitä minää pitää suojata, niin fyysisiä kuin psyykkisiä uhkia vastaan. Että tämän niin kuin ymmärtäminen, mä usein kiteytän sen tällä tavalla, että kukaan ei ole keksinyt itse itseänsä. Mutta me yritetään ottaa vastuuta itsestämme, ominaisuuksistamme, ulkonäöstä, psyykkisistä ominaisuuksista. Mutta eihän se ole mahdollista. Ei me olla niin kuin luotu itse itseämme, vaan me pelataan näillä korteilla, mitä on tullut, ja ne on 3,5 miljardin kehittelyn, niin kuin vuoden kehityksen tulosta, mitä me ollaan. Niin tämä niin kuin voisi helpottaa, toivon, että voisi helpottaa monia ihmisiä sen niin kuin tajuaminen, että se mitä mä häpeän itsessäni, missä mä koen riittämättömyyttä ja kelpaamattomuutta, on seurasta 3,5 miljardista vuodesta. Eli en ole keksinyt itse itseäni, ja myös nähdä, että esimerkiksi tämä välttäminen, väistämispyrkimykset, se, että me ei haluta katsoa, siis toisin sanoen meitä pelottaa, niin nekin on myös evolutionäärisiä saavutuksia. Siis defenssit, suojamekanismit on lähtöisin välittämisestä, rakkaudesta. Meissä on joku intelligenssi. Jos me koetaan liian vaikeita asioita, niin meissä voi tapahtua jopa täys dissosiaatio. Eli me ei olla enää ollenkaan läsnä. Me voidaan katsoa itseämme ikään kuin ulkoa päin, mutta me ei enää olla sisällä, itsemme sisällä. Ja tämä on niin kuin valtava välittämisen väliintulo, jotta me selvittäisiin, koska se olisi liian musertavaa kestää se kaikki. Eli kaikki nämä, niin kuin siis pelko, joka saa meidät väistämään ja välttämään, on pohjimmiltaan rakkaudesta lähtöisin. Että tämän tunnistaminen voi auttaa, koska siis tämä niin kuin häpeäminen, oman riittämättömyyden häpeäminen, siis siinä on niin kuin sudenkuoppa, että okei, nyt mun pitäisi hyväksyä itseni keskeneräisenä, nyt mun pitäisi alkaa kasvaa ihmisenä, miksi mun on niin vaikea kohdata näitä asioita? Kylläpäs mä oon huono. Eli mä putoan tavallaan siihen kuoppaan ikään kuin uusi versio siitä kuopasta. Tunnistaa, että mussa vaikuttaa tämmöiset mekanismit, ne on tosi voimakkaita. Ja ne on nimenomaan tämä intelligenssi, joka meidät on rakentanut, olisi sitten elämä tai joku evoluutio tai joku muu, niin joka tapauksessa on rakentanut meihin tämmöisiä mekanismeja. Kaikkialla maailmassa ihmiset pelkää sitä, että ne on pahoja, että ne ei ole riittävän hyviä. Eli se ei ole kenenkään yksittäisen ihmisen keksintä. Ja tuolla vietin tuossa aamulla meidän 4-vuotias päiväkotiin ja katsoo niitä lapsia siellä, ja kaikissa niissä on niin kuin ne samat mekanismit. Ne pelkää, että niitä ei hyväksytä sellaisena kuin ne on. Eli tämä voi auttaa, tämän ymmärtäminen, että se ei olekaan henkilökohtainen ominaisuus, vaan se on mekanismi, joka meissä kaikissa vaikuttaa. Siis voisi jopa sanoa, että me ihmiset ollaan orgaanisia robotteja. Eli meissä on tietyt ohjelmistot jo valmiina. Kukaan ei ole tabula rasa, kun se syntyy tänne, vaan meissä on jo nämä ohjelmistot. Niin kuin kiintymyssuhde perustuu tähän ohjelmistoon. Ihan sama on myös linnuilla. Niillä se toimii hiukan eri tavalla, koska se muna ei ole symbioottisessa suhteessa sen niin kuin emon kanssa, vaan se on niin kuin erillinen yksikkö, entiteetti, ja sitten se munitaan ja sitten se on siellä pesässä. Niin sen takia linnuilla se kiintymyssuhde, leimautuminen, tapahtuu siihen, joka ne ensimmäiseksi näkee. Mutta ihmisellä, kun se on symbioottinen suhde, siis äidin vatsassa ja äidin sisällä, ja senkin jälkeen se symbioottinen suhde jatkuu, niin se on niin kuin yhteys tähän äitiin, ja äidin katse, ja äidin kosketus, ja äidin niin kuin
turvallinen läsnäolo. Ja se on ohjelmisto, joka meissä on. Ja se ohjelmisto on sillä tavalla, että se etsii niin kuin vastinparia. Eli sitä toista ihmistä, sitä äitiä, että äiti näkisi, äiti hoitaisi, äiti vastaisi mun tarpeisiin. Että se on niin kuin vuorovaikutuksellinen se niin kuin. Ja äidissä tietysti oma ohjelmisto, joka tietysti riippuu myös siitä, että minkälainen hänen lapsuutensa on ollut, mitä hän on kokenut. Että miten hänen ohjelmistonsa on muokkautunut, mutta se biologinen vaistomainen pohja siellä on. Eli tämä ensimmäisenä asiana, joka voi meitä kaikki auttaa, että se ei ole kenenkään niin kuin se tila, missä kukin on monien asioiden summa. Ja jos mulla olisi taikasauha, niin mä poistaisin ihmisiltä häpeän siitä, mitä he kokee omasta tilastaan, oli he missä tilassa tahansa. Ja tämä taikasauva itse asiassa saattaisi, sä puhuit äsken armosta, se saattaisi avata meidän silmät tälle todellisuudelle. Nimittäin se toinen asia, jos se ensimmäinen on tunnistaa, että kukaan ei ole keksinyt itse itseänsä, niin toinen asia on mun mielestä myös aika. Ymmärtää, mitä on aika. Ja kun puhutaan syyllisyydestä, häpeästä, niin siihen liittyy hyvin vahvasti menneisyys, siis muistikuvat. Miten mua on kosketettu, miten mua on kohdattu, mitä mä tein, mikä meni pieleen, mikä onnistui. Ja se mun mentaalinen rakenne on tämän pohjalta niin kuin muokkautunut. Jolloin, jos puhutaan esimerkiksi vaikka siis ihmissuhdeongelmista, mistä tahansa, vaikka sun alun esimerkki, että on pettynyt johonkin ja näin poispäin, me ei tiedosteta, harva meistä oikeastaan tiedostaa, kuinka paljon siinä on mukana menneisyyden projisointia. Puhutaan transferensseista. Eli mä siirrän mun kiintymyssuhdekokemukset nykyiseen suhteeseen, jos on vaikka puoliso, tai se voi olla työkaveri tai terapeutti. Terapeutit on hyvin otollisia, koska siinä ikään kuin ollaan haavoittuvaisessa tilassa siinä ryhmässä, tai on se sitten pari yksilöterapiaa tai ryhmäterapiaa, mutta että silloin niin kuin vielä vahvemmin saattaa aktivoitua tämän kaltaiset, jolloin me siirretään sitä kiintymyssuhdetta siihen, eikä me tiedosteta sitä. Eli tämä ajan, niin kuin, että jos me jotenkin toinen taikasauvan napsautus, niin olisi se, että me voitaisiin herätä nykyhetkeen. Että se mun puoliso onkin vaan mun puoliso, eikä kukaan muu. Se ei olekaan mun äiti tai mun isä. Ja tämä voi kuulostaa tosi naivilta, mutta niin kuin Juha-Matti, sä oot tehnyt kanssa nyt paljon konstellaatiota, niin sä tiedät, sä oot nähnyt sen siellä, että miten me koko ajan sekoitetaan, kuka toi on. Ja kyllä, myös kuka mä itse olen. Kyllä. Mä olen ihan sekaisin sen kanssa. Kyllä. Eli menneisyys ikään kuin on sekoittunut nykyhetkeen ja siitä on tullut mielenkiintoinen tällainen värisekoitus, joka ei ollenkaan ole sitä nykyhetken värejä, vaan tässä on niin kuin maalattu muuta maalia siihen päälle. Eli nämä kaksi asiaa mun mielestä olisi niin kuin sellaisia, jotka vois auttaa meitä paljon. Tunnistaa, että se mitä mä olen, on oikeastaan paljon vähemmän mun vastuulla kuin mä oon kuvitellut. Se vapauttaa itse asiassa syyllisyydestä. Ja silloin kun se vapauttaa syyllisyydestä, niin siis kokemus on se, että vapautuu valtavasti voimavaroja, energiaa. Koska syyllisyys, sen kantaminen, niin kuin taisit sanoakin siinä alussa, niin se on tosi raskasta. Siis sehän voi viedä jopa meidän kaikki energiat. Ja sitten kun siihen yhdistyy vielä se, että me yritetään kompensoida, eli ratkaista jotain väärin mennyttä asiaa menneisyydessä, nykyhetkessä, jonka seurauksena me projisoidaan ja transferoidaan sen nykysuhteeseen, ja meille syntyy kaikenlaista draamaa, eikä kukaan tajua, että se liittyy siihen, mikä meni pieleen aikaisemmin. Niin näiden kanssa me ollaan sekaisin. Kyllä. Ja tämä armo mun mielestä on todella niin kuin siihen säpsähtämistä, sen tajuamista, että menneisyyttä ei olekaan. On vaan nykyhetki. Ja tämä myös liittyy siihen, että oli ihminen missä tilassa tahansa. Jos hän tämän voisi tajuta, niin hän tajuaisi, että tie vie vaan eteenpäin. Ja se avautuu tässä. Ja ainoa hetki, jossa ihminen voi kokea rakkautta, on nykyhetki. Eli osa tätä kompensaatiota, menneisyyden vaikeuksien ratkaisusyrityksiä, siihen niin kuin sisältyy fantasia, että me voitaisiin jotenkin ratkaista jotain menneisyydessä tapahtunutta ja ikään kuin viedä menneisyyteen rakkautta.
Eli siinä mielessä kyllä jotkut ratkaisukeskeiset henkilöt on puhunut siitä, että ei tarvitse mennä menneisyyteen. Siinä on mun mielestä iso väärin ymmärrys, koska siis se menneisyyshän elää meissä. Siis se on niin kuin fantasia. Kukaan ei voi mennä menneisyyteen. Niinpä. Mutta me voidaan tajuta, että me kannetaan sitä menneisyyttä ja maalataan menneisyyden väreillä koko ajan nykyhetkessä. Ja kun tämä me tajutaan, me voidaan vapautua siitä. En sano, että se on niin kuin helppo, siis se on varmasti niin kuin asteittainen prosessi, syvenevä prosessi, se eheytymisen juttu, että tajuta, että ei kukaan, minun lapsuuteni ei voi olla mitään muuta kuin mitä se oli. Eli toive, että joku olisi rakastanut minua enemmän lapsena, on järjetön toive. Mm. Niin. Ainoa hetki rakkaudelle on nyt. Ja kysymys on siitä, että voinko mä ottaa vastaan, kokea sitä rakkautta nykyhetkessä. Jos mä voin, mä oon parantunut. Menneisyydelle ei oikeastaan ole merkitystä. Totta kai siis sekin on niin kuin liian rankasti sanottu, ja tämä voi niin kuin kuulostaa kauhean yksinkertaiselta. Mä tiedän sen, että asiat ei ole näin yksinkertaisia, mutta se on hyvä niin kuin sillä tavalla yksinkertaista, että me voidaan päästä näiden oivallusten äärelle. Eli ainoa hetki kokea ja antaa ja vastaanottaa rakkautta on nyt, joka tarkoittaa sitä, että kaikki on samalla viivalla. Huolimatta siitä, missä tilassa hän on, niin kaikki on samalla viivalla. Kaikilla on yhteisön mahdollisuus rakkauteen. Eikö tämä aika hurja ajatus? Niin, niin, kyllä mä ymmärrän, mistä sä puhut. Ja sitten siinä onkin kuitenkin se kysymys, voinko mä vastaanottaa rakkautta, kokea sitä, onko mä sen arvoinen, onko mulla siihen oikeutta. Ja tavallaan, että siinä se onkin se kohta, että voinko mä irrottaa siitä menneestä. Mutta yleensä se kyllä kysyy sitä, että ihminen on ensin valmis katsomaan sitä mennyttä ja niin kuin sitä kaikkea, mihin identifioituu ja niin kuin huomata se. Ja ehkä nostan tuohon yhtenä kohtana niin kuin sen mindfulnessin meditaation merkityksen, mikä on niin kuin kasvun kannalta, oman kasvun kannalta itselle, mutta myös asiakkaiden kanssa huomaan paljon sitä, että ihmiset, jotka niin kuin alkaa pysähtymään, hiljentymään, rauhoittamaan ja tulemaan enemmän niin kuin itsen äärelle, asioiden äärelle, mitä todellisuudessa tapahtuu, niin he alkaa niin kuin parantumaan. Ja niin kuin se on niin kuin toki niin kuin asteittainen, useasti myöskin vähän hidas prosessi, mutta kuitenkin, että sieltä se niin kuin sitten tavallaan tapahtuu se, että turva lisääntyy ja voidaan niin kuin jotenkin suostutaan kokemaan syyllisyyttä, häpeää, erilaisia tunteita, pelkoa, kaikkea, mutta sitten niin kuin mainitsit tuossa, niin mä ajattelen ihan samalla lailla, että kun meillä on näitä lukemattomia defenssejä niin kuin olemassa, niin se ei ole kenenkään syytä. Ei kukaan ole keksinyt itseään. Mutta se, että miten voisi niin kuin sillä jotenkin lempeästi, myötätunnolla, rakkaudella katsoa sitä, että vitsi, että suojaudun kyllä nyt. Perhana, että kyllä nyt, niin kuin, nyt kyllä niin kuin, syytän, niin kuin, tämä on ihan vitsi, että tämä on tuon vika. Ja mä en pysty yhtään vastaanottaa tätä. Ei se mitään. Mä annan mun olla siinä. Mä myönnän se rehellisesti jotenkin lempeästi sillä niin kuin, eipä ihme, jos mä katson niin kuin, tätä mun historiaa. Ja se tapahtui niin kuin se tapahtui. Mun vanhemmat oli sellaisia kuin ne oli. Mä synnyin, valitsin tulla siihen perheeseen. Ei se ollut kenenkään syytä, mutta mä voin katsoa sen, miten se meni. Nyt mä voin havainnoida, tunnistaa, kasvaa, tehdä vaikka niin kuin sellaisen rakkauden meditaation, missä mä opettelen vastaanottaa sitä, että kun joku puhuu mulle tosi kauniisti, niin mä voin tunnistaa vaikka siinä sen syyllisyyden ja häpeän, että mä en pysty nyt vastaanottamaan, no mutta mä oon siinä kohdassa. Mä en yritä olla mitään muuta. Ja sitten ajan kanssa mä voin huomata, nyt se tulee läpi. Nyt se niin kuin, okei, nyt se tuntuu siltä. Nyt se alkaa, ja toki niin kuin, meihin vaikuttaa niin moni asia, ei ole vain yksi asia, mutta se jotenkin, että menisi sitä kohti, mitä on, rehellisesti, lempeästi, myötätunnolla, ja jotenkin niin kuin,
jotenkin se, niin kuin en voisi vähempää korostaa meditaation ja muun merkitystä. Itselle se on niin kuin yksi todella merkityksellinen ja tärkeä arvo, että mä aloitan mun päivän sillä. Mä palaan siihen aina. Toisinaan mä teen paljon enemmän. Ja riippuu myös tästä kollektiivisesta tilasta, mistä vähän puhuttiin tuossa ennen kuin aloitettiin, että nytkin tämä on tosi mielenkiintoinen tämä kenttä täällä, niin sitten jo toisinaan tarvitsee tehdä vähän enemmän. En mitenkään sillä, että mä jotenkin armottomasti suorittaisin sitä, vaan että se on mulle hyväksi. Se auttaa mua olemaan tässä. Mä pystyn rakastamaan itseäni paremmin, myös antaa sitä rakkautta muille. Niin tässä on niin kuin tosi monia asioita, mutta että niin kuin, jotenkin mua niin kuin tämä omatunto vielä niin kuin asiana sillai, että kun se on niin moninainen asia myös. Ja että miten, niin kuin, ja miten se vaikuttaa myös sillä yksilöllisesti. Niin ehkä jotenkin siihen, niin kuin, että mitä se sussa herättää, että mitä se niin kuin, sillä yksilöllisesti, tämä omatunto. Voit avata vähän, mitä sä tarkoitat sillä yksilöllisesti? Niin kuin sinusta, tai että miten sä niin kuin tunnet sen itsessäsi. Et mä aiemmin jotenkin ehkä kuulin, että sä puhuit sitä yhteisön ja siitä sellaisesta omasta tunnosta, mutta miten sitten se, että miten sä niin kuin itsessäsi, erotatko sä näitä niin kuin toisistaan ollenkaan? Et miten se on niin kuin sinussa? Niin, tunteethan niin kuin on minussa, ne tuntuu kehossa. Tunteethan ei ole sillä tavalla abstrakteja ajatuksia, vaan ne on kehollisia kokemuksia. Ja toisinaan ne voi olla hyvin voimakkaita kokemuksia, koska niiden tarkoitus on se niin kuin, suojaan vieminen, jos on vaaraa. Ja kun meidän mielikeho kokonaisuus ei välttämättä kykene tunnistamaan niin kuin mielen tuottamia vaaroja sitten niin kuin versus todelliset vaarat, niin me tietysti stressireagoidaan meidän arjessa monella tapaa, että kyllä ne on niin kuin hyvin henkilökohtaisia kokemuksia ja syyllisyys mun mielestä niin kuin myös vale pukeutuu siis sillä tavalla, että se on niin kuin, liittyy moneen tunteeseen. Esimerkiksi huoli. Mä oon huolissani siitä, että miten tämä juttu tulee menemään ja miten mä onnistun siinä, tai miten rahat riittää, tai niin kuin monia asioita, mistä voi olla huolissaan liittyen tulevaisuuteen. Ja siihen, niin kuin, jos niitä meditoisi niin kuin vähän syvemmin, että mitä siinä taustalla on, niin kyllä mun mielestä jäljet johtaa aina sylttytehtaalla, eli siihen huoli siitä, että tykätäänkö musta, onko mä niin kuin tervetullut. Mun mielestä raha on esimerkiksi yksi hyvä esimerkki siitä, että jos niin kuin todella me poraudutaan siihen, että mitä raha niin kuin tarkoittaa, niin sehän on rahalla saa ja hevosella pääsee, että jos sulla on rahaa, niin ihmiset antaa sulle juttuja. Jos ei ole rahaa, niin ihmiset ei anna sulle. Eli siinä on ikään kuin, että jää yksin. Että sillä tavalla, niin kuin, miten sen sanoisi, niin kuin merkityksellisesti, että mitä se niin kuin tarkoittaa, niin siinäkin mä näen sen niin kuin oman tunnon, joka mä kytken tähän, että saanko mä olla tässä joukossa vai en. Ja tämä, jos ajatellaan yhteiskunnallisesti sitten niin kuin köyhyys, sehän on valtavan traumatisoivaa ylisukupolvisesti ja tällä hetkellä. Ja köyhyyteenhän niin kuin liittyy oleellisesti suhteellinen köyhyys ja niin kuin tuloerot, että miten on muilla ja suhteessa heihin. Jos kaikki on yhtä köyhiä, niin se ei ole yhtä traumatisoivaa, mutta sitten jos on niin kuin paljon vertailukohtaa, joilla menee eri tavalla, eli mä en ole yhtä hyvä kuin ne, mä olen jotenkin huonompi. Eli tällä tavalla mä niin kuin näen, että tämäkin niin kuin palautuu tähän, ja ne on hyvin henkilökohtaisia kokemuksia, että ne on niin kuin isoja asioita, joiden kanssa ihmiset painii. Ja tähän usein kytkeytyy, siis taustallaan on lapsuuden kehityksellinen trauma niin kuin kaiken kaikkiaan tähän näin, joka itse asiassa olisi mielenkiintoista nostaa semmoiseen
asemaan, että mitäpä jos se onkin tietyllä tavalla oleellinen osa ihmisen kehitysvaihetta. Koska aina kun näitä traumoja todella, niin kuin sä oot tässä korostanut, että jos niitä aletaan katsomaan ja kohtaamaan ja työstämään, niin se on valtava kasvumatka, mille me päästään, joka ei olisi ollut mahdollista ilman noita haavoja tai niitä niin kuin pelkoja ja vaikeuksia. Mä en nyt ihan tiedä, vastasiko tämä tuohon sun niin kuin pohdintaan siitä yksilön kokemuksessa ja yhteisö. Siis mä palaan edelleenkin siihen, että mä näen, että me ollaan tietyllä tavalla orgaanisia robotteja. Eli hyvin samanlaisia tunteita kaikissa ihmisissä. Tämä näkyy konstellaatiossa, satoja, tuhansia konstellaatioita kun näkee, että ihmiset niin kuin kysymykset on koko ajan samoja, tunteet on samoja. Ja jos on niissä konstellaatiossa mukana edustajana, apuhenkilönä tai sitten katsojana, niin myös kokee niitä voimakkaita tunteita. Eli siis meidän kokemat tunteet on samankaltaisia. Samalla tavalla kuin kuuma on kuumaa ja kylmä on kylmää, niin yksin jääminen on karseeta kaikilla ihmisillä. Ja se ei ole hänen keksintöänsä, että se tuntuu niin karseelta. Se on uhka olemassaololle. Ja nämä tietysti, niin kuin silloin tämä oma tunto, niin siis mä näen, että se on niin kuin nämä tunteet, jotka syntyy tästä alitajusta prosesseista, jossa tapahtuu arviointeja, että kelpaanko mä vai en, joka sekoittuu siihen menneisyyden kokemuksiin, että se ei ole puhtaasti vain nykyhetken tilanteesta, ja usein se saattaa vaakakupissa painaa enemmän se menneisyys kuin nykyhetki. Nyt mulla katkesi ajatus, mutta ei se mitään. Jatka Juha-Matti. Joo, ei se mitään. Välillä katkee. Eiköhän se sieltä löydy sitten, kun päästään irti. Niin joo, siis mä kysyin siis sillä, kun se on niin mielenkiintoinen asia. Siitä voi tuntua, että itsekin voi löytää aina uutta. Ja konstellaatiossa se nimenomaan näkyy hyvin että miten se omatunto on siellä perhesysteemissä ja siellä miten se vaikuttaa siihen, mitä kaikkea alkaa niin kuin kantamaan. Mutta sitten jotenkin on niin kuin tutkinut sitä, tarkoitin ehkä sitten, että miten on niin kuin tutkinut sitä asiaa niin kuin itsessäni ja miten lähellä se omatunto on, niin kuin, miten mä itse niin kuin koen, että se on lähellä sellaista totuutta ja sitten se on se, mikä ilmoittaa niin kuin mulle, jos joku asia ei oikeasti mennyt niin kuin putkeen. Joku asia ei mennyt oikein tai mä toimin vaikka valheellisella tavalla, niin se on se, mikä kolkuttelee sieltä, että hei tyyppi, nyt on tässä vähän jotain. Ja senkin äänen voi sivuttaa niin monella tavalla, mutta se on se tavallaan minussa se, mikä ilmoittaa, tuntuu, tai joskus se vaan tuntuu siltä, että hei, nyt täytyy vähän jotenkin palata tähän. Esimerkiksi, niin kuin, että kun mä puhun tämmöistä niin kuin yksilöllisestä omasta tunnosta, nämä on tämmöisiä mun omia sanoja, mutta jotenkin se ehkä kuvastaa sitä parhaiten. Ja sitten on se, mikä vaikuttaa siellä yhteisössä, perhesysteemissä. Ja jotenkin sillä sitä niin kysyin ja että jotenkin avatakseni sitä, joo. Mä en tekisi siihen niin jyrkkää rajaa näiden kahden välillä, että se on niin kuin samaa jatkumoa. Ja siis tämä yksilöllinen omatunto, mä näen, että se syntyy siitä intelligenssistä, joka yhdistää ihmisiä. Että ne on niin kuin samaa mekanismia, joiden raja ei ole selkeää. Esimerkiksi ylisukupolvinen syyllisyys tuntuu minussa. Se on minussa oleva tunne. Mm-hmm. Ja kun sä mainitset tämän mindfulnessin tai meditaation, niin on siitä kyllä ihan samaa mieltä, että se on niin kuin, se on mun mielestä, jos me vaikka heitetään ne sanat pois, meditaatio ja mindfulness, että mistä niin kuin ytimessään siinä on kysymys, siis niin kuin olla tietoisesti läsnä, niin se on kaiken paranemisen ytimessä. Ei voi olla kasvua ja paranemista ilman, että tapahtuu jotain edistymistä tietoisessa läsnäolossa. Eli heräämisessä siihen, että mikä on oikeasti totta ja mikä ei. Ja myös heräämisessä siihen, että mitä minussa tapahtuu. Silloin kun nämä dissosiaation kaltaiset defenssit on vahvoja, joita on tarvittu, niin me ei ole kovinkaan tietoisia siitä, mitä meissä tapahtuu.
Ja kuinka moni on oikeasti tietoinen siitä, miten hän transferoi ja projisoi lähes jokainen hetki menneisyyden suhteita nykyhetken suhteisiin, nykyhetken tilanteisiin. Ne voi olla myös asioihin, ne voi olla maailman tilanne, mitä tapahtuu nyt vaikka kansainvälisesti. Me myös projisoidaan näihin sitä, ja sitä kautta pitkälti meidän arvottaminen myös tapahtuu. Polarisaatio, puolten niin kuin valitseminen, vastakkainasettelu. Et meditaatio, mindfulness, niin siis se kyky palata siihen, että mitä minussa oikeasti tapahtuu. Se on niin kuin valtavan keskeinen juttu. Et periaatteessa voisi sanoa, että mitään muuta ei tarvita, kun jos tätä kykyä todella voi kehittää. Sitten tietysti konstellaatio, jota mä niin kuin vertaisin tämmöiseen instrumenttiin, että niin kuin biologilla on mikroskooppia ja se voi katsoa sitten solujen rakennetta ja mikrobeja ja kaikkea tämmöistä ja ehkä jopa atomeja ja molekyylejä, mutta että ennen mikroskooppia ei me voitu tietää, että miten solut toimii. Voitiin arvailla, mutta ei ollut niin kuin mitään semmoista havaintoa siitä, että ei ollut niin kuin todella tietoa. Niin samalla tavalla mä näen konstellaation instrumenttina, joka mahdollistaa sen, että me voidaan nähdä, miten omatunto, siis miten tällainen intelligenssi meissä yhdistää meitä muihin ihmisiin. Ja miten me projisoidaan ja transferoidaan nykyhetkessä menneisyyteen liittyviä suhteita. Siis nämä tulee näkyväksi, ikään kuin me saataisiin semmoiset väriviivat siihen, että kun ihmiset on konstellaatiossa, niin niistä alkaa lähteä väriviivoja toisiin ihmisiin, jossa näkyy se suhde, mitä siinä suhteessa niin kuin, tunnetaan, mitä siinä on emotionaalisesti käsittelemättä tai vaikeaa tässä suhteessa. Tai jos se suhde on niin kuin hyvä, että sekin näkyy silloin siinä. Ja tietysti tällaisia väriviivoja ei oikeasti näy konstellaatiossa, mutta se on melkein, kun ne tulisi siinä näkyväksi, niin kuin sä oot varmaan myös kokenut. Ja kaikki, jotka seuraa vaikka jotain konstellaatiota, niin alkaa ymmärtää, että okei, että tässä olikin tämmöiset asiat taustalla näiden kahden ihmisen välillä. Ja näin esimerkiksi isälinja ja äitilinja sieltä niin kuin suvun historiaa niin kuin jotenkin tulee ymmärretyksi ihan uudella tavalla ja mun oma paikka siinä ketjussa. Että se ei olekaan sattumanvaraista, mitä mä oon tehnyt. Ja et esimerkiksi tämä oma tunto, joka on niin kuin salainen mekanismi meissä, joka lähtee välittämistä ja rakkaudesta, niin saattaa kytkeä meidät johonkin toiseen ihmiseen siellä. Meidän perhehistoriassa oli hyvin vaikea kohtalo. Siis, että hän joutui kärsimään paljon. Ja sehän on sydäntä raastavaa, kun joku kärsii. Ja silloin me saatetaan omassa elämässämme niin kuin kokea samankaltaisia tunteita. Yritetään niin kuin ratkaista sitä hänen kärsimystään tiedostamatta. Eli konstellaatio on instrumentti, joka tekee tämmöiset asiat näkyviksi. Me ymmärretään enemmän. Plus se ei pelkästään älyllistä ymmärrystä, vaan se on myös emotionaalinen ymmärrys. Ja toisin kuin mikroskooppi, jos me katsotaan vaikka virusta tai jotain mikrobia, joka tekee tuhojaan jossain organismissa, niin mikroskooppi ei paranna sitä. Konstellaatio on siinä mielessä jännä instrumentti, että se samalla myös parantaa, kun me katsotaan. Siinä on parantava katse. Mutta tämä lähtisi liikkeelle siis siitä, että tämä meditaatio ja mindfulness, se niin kuin kyky olla tietoisesti läsnä ja kehittää sitä kykyä, että mitä minussa tapahtuu, niin sen mä näen niin kuin kuitenkin kaiken ytimessä. Ja se myös syventää konstellaatiokokemusta, kun ihminen on syventänyt tätä kykyä olla läsnä. Kyllä. Kyllä, musta tuntuu, että se syventää ihan kaikkea kokemusta, että elämästä ja itsestä ja siitä, että onko lupaa olla elossa. Jos ajattelee tätä syyllisyyttä ylisukupolvisena, niin yleensä siellä on sellainen, itse olen törmännyt monesti siihen, että onko lupaa elää, onko lupaa olla elossa ja tehdä niitä asioita, mitä on tullut tänne tekemään, olemaan oma itsensä ja ilmaista rajoja, ilmaista tarpeita ja niin kuin että jotenkin se, mainitsit myös tämän kehityksellisen trauman, niin se niin kuin,
on sitä asiaa tutkinut tosi paljon, että mitä kaikkea se kehityksellinen trauma on ja myös niin kuin se, että kun ne monenlaiset defenssit aktivoituu ja syyttää, syyllistää, uhriutuu, martyroi, asettuu yläpuolelle, toisinaan alapuolelle, alistaa, niin, niin se, että tavallaan huomata ja kyky olla läsnä siinä hetkessä, niin kuitenkin, että miten voisi olla turvassa yhteydessä siihen, mitä tapahtuu, niin sitä kautta mä niin kuin koen, että se vastuu myös niin kuin lisääntyy ja se kasvu voi niin kuin tapahtua. Ja läsnäolo lisääntyä ja saa aivolohkon käyttöön ja pystyy niin kuin, olenkin luova. Itse asiassa pystyy lisäämään luovuutta. Että hetkinen, ootas nyt, mitäs mä voisinkaan tässä tehdä? Mitäs tässä oikeastaan niin kuin, oho, vau, okei, että tavallaan oivaltaa ja löytää. Niin se, että mä palaan kuitenkin siihen turvallisen kiintymyssuhteeseen ja siitä kautta sitten, että niin kuin suhteessa tähän syyllisyyteen myös, Mm. niin voi, niin kuin, että se saa niin kuin jotenkin tilaa myös joku uusi avautua. Että jos niin kuin jakaa myös ihmisille vähän tästä, että mikä voisi auttaa niin kuin siinä sen syyllisyyden kohtaamisessa, ylipäätään itsensä kohtaamisessa, niin myös sellaisena yhtenä esimerkkinä. Mm. Kyllä, turva on tosi tärkeä. Että miten sitä voi itse rakentaa sisäisesti, siis se ymmärrys siitä, että ei ole itse keksinyt itseänsä, jo saattaa niin kuin auttaa siihen myötätunnon kokemukseen. Monenlaisia harjoituksia, joiden avulla sitä itse myötätuntoa voi kehittää, mutta se on tosi vaikeaa kyllä. Ja siinä mä näen tämän konstellaation kyllä, niin kuin, siinä konstellaatio kyllä auttaa paljon, koska kun se paljon isompi tarina tulee näkyville kuin se, minkä mä tiesin, minkä mä tiedostin, niin kyllähän se niin kuin avaa sydäntä ihan valtavasti ja näkee, että ne, jotka oli mulle pahoja, niin että mitä siellä heidänkin taustallaan on ja miten hekin on kärsineet ja miten hekin sydämessään kaipaisi yhteyttä ja hyväksytyksi tulemista. Ja kun heissä tapahtuu jotain heräämistä siinä ja tulee vähän niin kuin tolkkuihinsa, niin miten heissä onkin yhtäkkiä valtavasti rakkautta ja lämpöä. Ja sitten mahdollisesti voi itse niin kuin kyetä ottamaan sitä vastaan, mutta tämä on sellaisia prosesseja kyllä, jos puhutaan lapsuuden kehityksestä traumasta, että kyllä sen niin kuin äärelle me joudutaan tulemaan useamman kerran ja ehkä vähän eri kulmista, että kuitenkin niin isoja rakenteellisia, syvärakenteellisia juttuja meissä, joita täytyy hoitaa, parantaa, eheyttää. Mutta tämä on mun mielestä se tie Kyllä. siihen. Kyllä. Ja konstellaatio on, munkin kokemus on sama. Se on yksi kyllä todella iso asia, mikä voi avata niin kuin sitä sellaista myötätuntoa, mitä on ehkä muuten vähän hankala tavoittaa. Varmasti mahdollista, mutta se on oikein niin kuin oiva työkalu siinä, miten konkreettisesti se kaikki tulee näkyville. Että mitä kaikkea siellä on tapahtunut, miten hekin tekivät parhaansa, mitä se sielu olisi oikeasti siinä, mikä siellä oli se minkälaiset voimat siihen vaikutti ja mikä sieltä saa sitten avautua, millainen rakkaus siellä, minkälainen tarina siellä oli ja kun sen pystyy niin kuin jotenkin, että aha, okei, ja näin se on vaikuttanut muuhun, mikä voiskaan olla niin kuin myötätuntoisempaa sitten semmoista niin kuin lisäävää kuin se, että jotenkin näkee sen tilanteen hyvin konkreettisesti, on siitä tosi samaa mieltä. Ja sitten mulla oli vielä tähän joku, no mä kadotin kanssa, nyt sitten en muista mitä oli sanomassa. Joo. Mä voisin tarttua tuohon sielusanaan, minkä mainitsit, ja sitä mä oon alkanut käyttää, se on musta käyttökelpoinen sana tavoittamaan sitä kaipausta yhteyteen. Et mä käytän just niin kuin sanoit, että mitä se sielu olisi halunnut. Ja asiat, jotka meitä vaivaa, monella tavalla, mitä me itse tehtiin tai joku muu teki meille, että ne saattaa vaivata meitä. Niin musta tämä on hyvä kysymys, että
että mikä meissä, onko meissä jokin osa, joka haluaisi parantaa sen. Ja mun kokemus on, että on. Ei ne muuten vaivaisi meitä. Eli vaivaaminen tarkoittaa sitä, että asia on vielä kesken, niin me haluttaisiin työstää sitä. Ja musta sielu on siihen tosi hyvä sana, tavoittamaan sitä osaa meistä, joka niin kuin haluaa tehdä tämmöistä parantavaa, eheyttävää työtä. Kaikkiin suuntiin. Ja esimerkiksi katkeruuden, vihan tunteet on sellaisia, jotka niin kuin näivettää ihmistä. Se ei ole niin kuin sitä, mitä me syvemmällä tasolla haluttaisiin. Mutta toisinaan voi olla niin kuin haasteellista päästä siihen syvempään tasoon, että se pintakuori saattaa olla niin kova vielä siinä sen epäoikeudenmukaisuuden kokemuksen myötä. Siis asiat meni väärin, niin silloin en voi antaa anteeksi esimerkiksi. Ja tämähän on sellainen, mainitsin uhrikokemuksen, niin sehän on sellainen tila, uhriutumisen tila, hyvin haasteellinen. Niin kuin. Ja tämä ei ole niin kuin kritiikkiä eikä tuomitsemista, mutta että näin me toimitaan, että tämmöiset mekanismit meissä toimii ja se ei ole kenenkään keksintöä. Että jos joku on voimakkaasti uhriutunut, niin hänessä on aktivoitunut sellaiset prosessit hyvistä syistä. Mutta näiden prosessien näkeminen, siis tunnistaminen, että tämmöiset jutut mussa on nyt käynnissä, niin voi olla niitä, jotka alkaa avaamaan sitä. Ja konstellaatio erityisesti saattaa olla sellainen keino, että se jotenkin niin kuin tulee niin näkyväksi se, että se katkeruus ei hyödytäkään ketään. Päinvastoin. Se itse asiassa on se, joka pitää kiinni siinä niin kuin haasteessa, vaikeudessa. Eli kun puhut siitä, että onko lupaa elää, onko lupaa onnistua, niin itse asiassa tällainen katkeruuskin saattaa olla rakkauden yksi muoto. Siis se ilmentää sitä, eli uhriutuminen saattaa olla itse asiassa rakkautta jotain aikaisempaa sukupolven ihmistä kohtaan, koska hän kärsi niin paljon, niin minä kärsin myös. Ikään kuin sillä minun kärsimykselläni minä voisin jotenkin pelastaa sen tai auttaa sitä. Ja tämä ei ollenkaan tietoista. Ihminen ei saattaa edes välttämättä tietää, kenen kärsimystä hän tavallaan kantaa. Ja tämä tekee siitä, tämän takia mä sanoin, että nykyisessä psykologiassa mä toivon, että tämä oman tunnon merkitys ymmärrettäisiin paremmin, koska silloin me voitaisiin auttaa ihmisiä paremmin. Eli myös silloin, kun ihminen uhriutuu, niin hän on rakkauden palveluksessa. Ja jos me yritetään sitä ihmistä saada pois sieltä, niin ei se välttämättä onnistu, koska silloin hän koki syyllisyyttä siitä, että hän ryhtyykin onnelliseksi ja iloiseksi. Ja hänellä on viaton olo, kun hän kärsii. Koska hänen oman tuntonsa on kytkenyt nämä asiat sillä tavalla, että kun minä kärsin, kun hän kärsi, niin minä kärsin myös. Ja se on oikein. Ja olisi väärin, että minä ryhtyisin nyt onnelliseksi ja iloiseksi, koska hän kärsi niin paljon. Eli meillä on tällainen niin kuin jännä fantasiakytkentä, että miten nämä asiat menee. Mutta me voidaan nähdä silloin se, että se minun kärsimys ei autakaan tätä. Ja konstellaatiossa me voidaan myös tehdä jotain sellaista, mikä vapauttaa ikään kuin tätä toista ihmistä siitä hänen kärsimyksestään. Ja se näkyy konstellaatiossa niin kuin välittömästi. Spontaani reaktio, ihminen vapautuu uhriutumisesta. Koska nyt ei ole enää syytä. Hän kärsi siellä, koska se toinenkin kärsi. Jos se toinen vapautui, hän vapautuu myös. Eli tämä oma tunto siis, joka ylittää yksilön. Et me myös yritetään niin kuin ratkoa näitä kysymyksiä tosi paljon niin kuin ikään kuin tämän minän rajojen sisällä. Ja näyttäisi siltä, että se on toisinaan jopa mahdotonta. Hyväksymällä se, että me ollaankin osa jotain isompaa kokonaisuutta ja me liitytään toisiimme salaisin tavoin. Ja että ne ratkaisut täytyykin katsoa sitä kokonaisuuden kannalta. Eli niin kuin, siellä on niin kuin tavallaan köysi, joka meitä pitää kiinni. Se on niin kuin molemmissa päissä kiinni. Et se täytyykin avata molemmista. Tietysti jos ajatellaan, että mä avaan niin kuin vaan sen oman pään solmun, mutta että
se on niin syvällä meissä. Siis se ei ole pelkästään köysi meidän välillä, vaan se on yhteys siihen toiseen ihmiseen, rakkauden yhteys. Enkä mä voi jättää rakkaita ihmisiä sinne kadotukseen. Mä ryömin heidän perässään sinne kadotukseen. Me ollaan yhdessä siellä kadotuksessa, siellä pimeässä onkalossa. Ja tämähän on lapsen, niin kuin se, mitä lapsi toimii silloin, kun vanhempi kärsii. Vanhemmalla on paljon niin kuin murheita ja taakkaa. Niin lapsi alkaa kantaa myös niitä murheita ja taakkoja. Sitten hän on tietysti vihainen tietoisella tasolla vanhemmillensa, mutta syvällä tasolla hän on siellä yhteydessä vanhempaansa, koska hänen oman tuntonsa ei sallisi mitään muuta. Ja se on jo tavallaan niin kuin taikuutta nähdä tämän yhteyden todellinen luonne, että se onkin rakkautta. Se ei ole itse asiassa pehmentää ja vapauttaa. Ja tämä liittyy myös tähän itsemyötätuntoon, mikä on meidän monelle vaikeaa, koska me salakavalasti koko ajan kritisoidaan sitä, mitä me ollaan, sitten me kritisoidaan omaa kritisoimistamme. Että me itse asiassa toistetaan huomaamatta koko ajan sitä ihan samaa luuppia, jossa me ei olla niin kuin tyytyväisiä itseemme sellaisena kuin me ollaan. Ja tämän takia mä sanonkin, että rakkauden voi löytää vain keskeneräisyyden ja rajallisuuden ja epätäydellisyyden keskeltä. Sitä ei ole mahdollista löytää täydellisistä ihmisistä ja täydellisistä paikoista. Koska rakkauden niin kuin syvin olemus on se, että kelpaa sellaisena kuin on. Ja se on mahdollista saavuttaa ainoastaan juuri siinä tilassa, missä tällä hetkellä on. Oli missä tilassa tahansa. Eli tämä palautuu nyt myös siihen niin kuin, rakkauden mahdollisuuteen. Mitä enemmän mä koen, että mulla on syytä olla rakastamatta itseäni, niin paradoksaalisesti siinä on juuri se avain. Eli meillä on monesti se, että mun pitäisi tulla jotenkin paremmaksi versioksi itsestäni, jotta mä kelpaisin. Että jotain niin kuin pitäisi tapahtua mussa ja sitten mä voisin rakastaa itseäni. Mutta se ei ole siellä, vaan se on nimenomaan tässä. Kyllä. Juuri näillä korteilla, mikä meillä nyt on käsissä, niin siinä on, se on paradoksi. Että joko mä rakastan näitä kortteja tai en. Kyllä. Ja se, olenko rakkauden arvoinen? Niin, ja se toistuu ikuisuuteen. Tämä. Kyllä, kyllä. Ja useasti niin kuin ajattelen omakin niin kuin kasvaa, niin se, että yrittää toisille antaa sitä rakkautta. Mitä jos alkaisi antaa itselle sitä rakkautta ja olemaan itse se arvoinen ja antaisi luvan siihen. Ihan, että ei tarvitse olla kuin tässä hetkessä. Ei puutu mitään. Mutta tarvii tavallaan nähdä ne esteet. Että siinä voi olla monia asioita, Kyllä. mitkä estää ja jotenkin suostua siihen. Katsoa niitä, mitkä estää, mutta sitten tavallaan tulla siihen, että itse asiassa sehän on jo tässä ja nyt. Kyllä. Ja niin kuin, tossa, se oli mikä aiemmin mitä olin sanomassa, niin se, että jotenkin niin kuin se työ itsensä kanssa on tosi tärkeää, mutta sitten monesti myös mainitsen siitä, että jos ajattelee näitä kiintymyssuhteita ja niissä eheytymistä ja tunnetaidoissa ja muusta, niin se ei tarvitse olla niin kuin yksilön suoritus. Että niin kuin tavallaan niin kuin, että jotenkin antaisi luvan myös sille, että ottaa apua vastaan ja menee terapiaan tai mikä se oma polku onkaan, onko se jooga, mikä se on se, mitä kautta niin kuin löytää sinne, mutta se, että jotenkin suostuisi ottaa myös apua vastaan ja saada peilausta asioille ja sieltä niin kuin sit jotenkin, ja myös tehdä se niin kuin, ja myös se juttu on se osa sitä, että mitä itse tekee ja tutkii ja löytää, mutta että tärkeä myös mainita se jotenkin ääneen. Kylläpä paistaa kirkkaasti, mutta ei ihan silmiin tuolta. Joo, se on jännä nähdä, miten se aurinko on tosiaan liikkunut tässä, että tämä on pyörivä planeetta avaruudessa, että se on ihan liikkunut niin kuin selkeästi tässä tämän meidän keskustelun aikana. Kyllä. Mikä meillä on siellä, paljon meillä on mennyt aikaa tässä, ajattelin kysyä vaan, että... Tässä on mennyt nyt, onko meillä kohta 1,5 tuntia mennyt, että onhan tässä jo tätä asiaa pohdittu. Ja ollaanko päästy mihinkään? Niin, no tässä ollaan edelleen tärkeän aiheen äärellä. Tämä on niin moninainen asia, että
että tähän liittyy paljon. Paljon. Ja kyllä musta tuntuu, että on se tässä niin kuin auennut kuitenkin monestakin näkökulmasta. Ja miten tavallaan voisi auttaa ihmisillekin, jotka katsoo tätä, niin mitä voisi ottaa käyttöön tavallaan siinä, että miten niin kuin kohdata sitä syyllisyyttä, mitä kaikkea se voi olla ja miten se vaikuttaa ylisukupolvisesti ja mikä merkitys meditaatiolla on siihen ja minkälaisia suojakeinoja. Että onhan tässä tullut niin kuin Joo, ja sen monia. tunnistaminen, että rakkaus on siinä kaikella, rakkaus ja välittäminen on kaiken tämän taustalla. Että se ei Kyllä, ole joku paha. Tämähän on niin kuin, tämä hyvä ja pahan välinen taistelu, fantasia. Siis se on niin jotenkin syvässä meissä, se liittyy tähän näin, että minussa on joku paha osa, joka pitäisi jotenkin saada pois. Ja se toistuu, ja varsinkin New Age, niin kuin tänä päivänä New Age niin kuin jutuissa se on niin kuin, saattaa olla tosi vahvasti tämä fantasia jotenkin läsnä, että jotain pahaa vastaan pitää taistella. mm, Tämä on minusta niin mielenkiintoinen ja mehukas niin, asia, ja se liittyy tähän omaan tuntoon, se liittyy syyllisyyteen ja siihen myös siis projisio, joka on projektio, jossa niin kuin, itsessäni koetun pahan heijasta muihin ja näin muissa sen pahan, eli demonisaatio, polarisaatio. Että kyllähän tämä niin kuin kokonaisuutena on niin kuin valtavan laajasti meidän elämään vaikuttava teema. kyllä. Mitä jos ei olekaan mitään pahaa ja että jos niin kuin onkin keskeneräisiä ja epätäydellisen täydellisiä ihmisiä, että niin kuin, joo, semmoinen herää tästä. Niinpä, siis pahahan on ihmisen tulkinta, että se on ihmisen mielen niin kuin määritelmä, mikä on paha. Ja siinä me tullaan siihen, että jotain, mistä mä haluan eroon, jotain, mitä mä en hyväksy. Mm, mm, Että mm, todellisuuden hyväksyminen sellaisena kuin se on niin kuin sellainen asia, mitä miltä ei pysty käsittämään oikeastaan. Että mm, minä en olekaan se olento tässä maailmassa, joka määrittää koko ajan, mikä on oikein ja mikä väärin. Että se onkin niin kuin sellainen niin valtava prosessi käynnissä, jossa koko ajan tapahtuu asioita ja jossa on niin, siis sellainen intelligenssi niin kuin tekemässä sitä, joka on, siis tämä yksilön ymmärrys on, niin kuin, se on niin kapea siitä valtavasta intelligenssistä ja tässä nyt en kuitenkaan, siis lähtökohtaisesti mä en itse henkilökohtaisesti, vaikka voi välillä kuulostaa, niin ajattele sillä tavalla niin metafyysisesti näitä asioita, mutta totta kai me tullaan kyllä lopulta hyvin metafyysisten kysymysten äärelle, että mikä tämä niin kuin minussa vaikuttava intelligenssi on ja miten se on niin kuin osa isompaa tai onko se yhteydessä, onko se erillinen vai onko se osa jotain isompaa. Ja siinäkin vähän riippuu siitä näkökulmista, että miten sitä katsoo. Mutta isojen asioiden äärellä ollaan ja niin merkityksellisten ja niin keskeisten. mm, Ja vielä kyllä. tuohon, että mitäpä jos ei olisi mitään pahaa, että niin, että mitä jos vaan on asioita, joiden taustalla ehkä on vain yksi intelligenssi. Siis tämähän on niin kuin, kristillisessä uskossahan on selkeästi fantasia kahdesta intelligenssistä, kahdesta erillisestä olennosta, jotka Mm, taistelee keskenään. kyllä. Se on minusta jo niin kuin itsessään tosi mielenkiintoinen fantasia. Niin, kyllä. Onko mahdollista, tämä on jo nyt sitten niin kuin, ehkä filosofinen kysymys, mutta onko mahdollista, että tässä universumissa on mitään, mikä olisi erillistä? Mm, mm, Ja ajatellaan elämää, joka tällä planeetalla syntyy 3,5 miljardia vuotta sitten. Kun meidän arkiajattelussa me koko ajan jotenkin mennään näiden omien kuorien sisälle minä. Ja se on tietysti ollut, elämä on nähnyt sen tarpeelliseksi. Kun elämä on sieltä
yksinkertaista muodoista, yksisoluisista, monisoluisista, monimutkaisempiin olentoihin kehittynyt. Se on sama elämä, sama intelligenssi, joka on koko ajan mennyt eteenpäin. Ja me ollaan niin kuin sitä samaa intelligenssiä, joka lähti silloin 3,5 miljardia vuotta sitten. Niin jotta nämä elävät olennot pitäisi itsestä riittävästi huolta, niin mä ajattelen, että tämä intelligenssi on ollut pakko ikään kuin luoda vahva minä-kokemus. Eli kipu, pelko. Muuten se elävä olento ei pitäisi itsestään riittävästi huolta, vaan se tuhoutuisi, elämä tuhoutuisi. Että se on niin kuin tällainen tietyllä tavalla ratkaisu siihen, että elämä voi säilyä. Ja jos ihmiset olisi jotenkin kaikkeustietoisia koko ajan, että minä olen osa jotain isompaa ja ei näillä henkilökohtaisilla rajoilla niin väliä, niin se johtaisi tuhoutumiseen. Että se on niin kuin jännä tämä niin kuin universumissa tällainen niin kuin intelligenssi, joka kaiken tuottaa, ja sitten täytyy kuitenkin olla semmoisia yksittäisiä entiteettejä, yksikköjä, jotka kuvittelee olevansa jotenkin keskeisiä siinä prosessissa. Että ei ole ilmeisesti mahdollista muulla tavalla tätä viedä eteenpäin. Kyllä. Niin, näin se on rakentunut. Näin Joo. Se on, mutta joo, toi niin kuin dualismi ylipäätään on mielenkiintoinen Niin, se on niin kuin välttämätön selviytymisen kannalta, mutta sitten jos sitä todella alkaa miettiä, niin huomaa, että se on aika hassu ajatus. Kyllä. Joo, hei, musta tuntuu, että tällä kertaa alkaa tulee tässä niin kuin päätös, ja sitten jos jatketaan myöhemmin uudestaan, tämä on niin iso aihe, että tästä varmasti voi tehdä jatkoakin. Katsotaan, syntyykö sellaista ikinä, mutta hyvää keskustelua, hei, tärkeä aihe, ja kiitos tästä tosi paljon, joo. Joo, kiitos Juha-Matti. Oli kiva pohtia tämän teeman ympärillä. Että uskon, että herättää monenlaisia ajatuksia ihmisissä. Ja sehän on tämmöisten keskustelujen tarkoitus. Näin se elämä menee eteenpäin siitä 3,5 miljardista vuodesta. Tällä tavalla muun muassa. Kyllä. Ja jotain varmasti se herättää ihmisissä jotain. Ja hei, laittakaa ihmiset, hei tosiaan sitten jos tulee jotain kysymyksiä, voi kysyä ja laittakaa ihmeessä videon jakoon, jos se resonoi ja saa jakaa ja kommentoida ja kaikkea semmoista ja tuntuu tärkeää myös sanoa se ääneen. Kyllä, joo. Hyvä. Kiitos Juha-Matti ja kiitos kaikille. Tämä oli tosi mukavaa ja palataan näihin asioihin. Kiitos Jani ja kiitos ihmiset. Moi moi. Moi moi.